Terve YouTube! Ja se olisi Raitakarhu täällä. Ja nyt pelataan Minecraft Let's Play. Ja yleensä aloitetaan puun hakkaamisella. Milles muulla? Ja 1.8 on uudistus, josta voi muokata tätä maailmaa. Mä muokautin ton meren aika isoksi. Ruohoon tuolla alhaalla. Ja vesimeloni on kyllä virkussa, se on yksi uudistus. Mutta vieläkään ei ole tullut uudistukseksi, että olisi noita banaaneja viidakon puissa. Sehän on päivän selvää, että sellaisia pitäisi olla puissa. Banaaneja. Viidakon puissa tulee omenoita. Vähän kyllä on ihmetellyt sitä. Aika pitkäänkin jo. Okei. Tää näyttää isolta puolta. Okei, hakataan nyt näitä pois tästä ja kääntää noita puuta. Aloitusarkkuun mä en oikeastaan ottanut. Mä todistan teille, että Command Mode 1 ei toimi. Sinulla ei ole oikeutta tämän komennon käyttämiseen, koska mulla ei huijauskomantoja päällä. Mutta kuitenkin tää puu tästä. Ja meidän pitää tehdä meidän maja semmoisen paikkaan, jossa olisi tilaa sille. Ja tässä on jonkun verran tilaa, mutta meidän pitää tehdä sitten vähän isompi. Tai sitten ei. Niin, että asetuksissa mä teen myös asetuksin paljon sit muokauta, että täällä on pelkkiä viidakoita. Ei mitään muuta. Tästä tulee aika outokin. Let's play. Ja kun tulee 10 tilan spesiaali, sitten 20 tilan spesiaalissa mä vaihdan tätä maailmaa. Jätetään tää ja tehdään uusi. Okei. Meidän pitäisi nyt se talo nyt tehdä. Ja sen takia mä pistän tähän tämän meren korkeuden. Se on kivaa. Ja että meillä on hyvä mahdollisuus löytää semmoinen linnake tuolta meidän alta. Ja siellä on yksisilmäisiä kaloja. Ja sitten tässä on muitakin uusia juttuja. Esimerkiksi tässä nyt tulee endermite ja jänis. No ne, jotka pitäisi olla. Ottakas pikku hetki. Joo, jatketaan. Mä en tiedä minkälaisen talon mä teen. Olisi viisasta tehdä puumaja. Mutta en mä sellaista jaksa tehdä. Se oli jo vanhentunut. Siis ei vanhentunut. Siis mä oon tehnyt semmosia ihan liikaa. No, itse talvaa.
on kaikkea sälää päällä. Tai mä en nyt tiedä, johtuuko se siitä. No, ehkä meidän pitää tehdä tästä kirves. Onko mitä mä... Niin. Ja puuta hakkaamaan. Joskus saadaan tehdä noita Minecraft-animaatioita. Ne on hyviä. Ja animaatioita pystyy tehdä Mineimatorilla. Se on helppo ladata. Kaveri on ottanut siinä skydessä. Miten se ladata. Ja nyt mulla on se sitten. Ja intro on tehty myös sillä. Esim. Tää mun skini. Tää on aika hieno. Mä oon tehnyt tän ja tehnyt. Tästä muuta. Sitten sekoittaa alkaa. Ja voitte suositella minkälaisia Minecraft-sarjoja alan tekee animaatiolla. Kommenteissa. Ja mä en nyt tiedä minkälaisen talon mä teen. Teen nyt jonkun. Mä sit voin muokata sitä sitten joskus myöhemmin. Kun ollaan päästy tässä seikkailussa vähän eteenpäin. Tuuli. Tää tuuli on aika kova. On. Niin joo, tässä niin oli uudistus. Tulee tällaisia ovia. Ja tossa on postilukko. Hui. Sitten tämä ovi. No, käydään se sitten jonkin räkämpää. Tuo. Tää, jäis mulle 1 puu? Mulla on 9. Mä oon sun. Kiitos, mitä on lisää. Mutta hakataan sitä seuraavassa osassa, koska mun pitää lopettaa. Ja se on moro.